nopeasti ihan rauhassa työnnä pois. On paljon tykäs. Hyvin heitte. Se luo se tulla laukaisuvirta. Keskity tähtä vähän pitempään siinä. Ihan rauhassa ammut sen laukauksen. Plam. Keskityt siihen koko ajan. Joo. Ja sitten teet semmosen tietyn virheen. Laukaisuvirta sulla aika paljon. Kun äsken oli tässä, niin nyt on täällä. Se nykäiset sitä asetta. Tässä on se nykäisy pois. Tee se ammut noin alas. Ne nykäiset sitä asetta, silloin se on sulla alitajunut. Kato strikerin laukaisu siinä, se laukaisu erilainen, se helpommin sitä virhettä. On sillä sivu vähän heittää silloin nyt. Nykäissy on. Joo. 2 hours later. Onko ampuja valmis? Ampuja valmis. Ampuja valmis. Ampuja valmis. Huomio!